Mitä täällä tapahtuu? Toinen korjaa ja se menit sinne juttelemaan. Sä, että hei, kiva kun sä korjaat sitä siinä. Ja mä tulin tähän vaan niinku ne juttusta. Mutta... Kiitos, Metsi on pakpa ja jäljet kysy vähän tämä vauvahaaste. Ja viime kerrasta onkin vähän aikaa, että mä enää muista miten tää on mennyt. Eli sua kauhean vessaa, että sulla on kaikki vähän Mut sun pitää saada koulusta kiitettävä. Niistä me saadaan muutettua sut ja silleen. Ja mitähän muuta interesting, nää on tosi äpeitä ja surullisia ja Jos tällä jaksolla kaikki menee hyvin, niin mä saan tällä jaksolla säädettyä 3 aikuisen ja 2 teinin tai vain. Miksi te itkette? Mikä teillä on? Miksi sä itket? Koulustressiä, no semmoista se elämä on, tyttö. Mistä mun pitäis jossain vaiheessa, mun pitäis saa tutustua uuteen mieheen, koska sit mä saan muutettua jonkun pois, mä tarvitsen uuden babyn. Tunnenko mä ketään miestä? Onks Bob mun entinen? Onko Bob kukaan? Onks sunkaan, kuka sä oot? Pancakes. Teidän kenenkään sukunimi ei ole varmaan Pancakes. Ei, kukaan ei ole Pancakes, Bob, tänne. Bob tulee nyt tänne. Bob on mei... Ei. Hän itkee. Mutta Bob on meidän tuleva miehemme. Läksyt tehty? Luuleko oikeesti, että sä pääset noin helpolla? Hetkonen. Ehkä sä saat tähteitä. Sä pääset nyt helpolla toistaiseksi. Läksyt tehty? Luuleks sä, että sä pääset noin helpolla? Tee lisätehtäviä. Sun pitää olla 10 oppilas, kuule. Tule sisälle, niin me voidaan tutustua. Älä koske mun kuppiini! Aioks sä juoda sen? Mitä tää tapahtuu? Miksi? Hei, dude! Tee ne lisätehtävät nytten, älä yhtä yritä laiskotella. Sä oot vissi koko päivän leikkinyt niillä asioilla siellä. Sulla on 2. Okei. Okay. Ei enää kauan, niin säkin voit jo muuntautua niin sanotusti. Läksyt tehty. Bob, miksi oot noin mad? Täällä ei saa olla mad. Mikä nytten? Et sä nyt juttele sen kanssa. Teet lisätehtäviä. Miksi sä itket siellä? Mikä sulla on? Sun pitäis nyt tulla rauhoittelemaan sitä vauvaa. Bobi, älä koske siihen. Noin, miksi sä menet nukkumaan, kun mä käskisin menet nukkumaan? Oh my god. Vaihda vaippa. Säkö näet siellä painajaisia? Älä näe siellä mitään, please. Uusi päivä. Lisätehtävät valmiita. Hyvä. Toivon mukaan tänään moni teistä tulee saman 10, koska se olisi todella mahtavaa. Niinku silleen really cool. Ja mun pitää taas kutsua se Bobikin tänne tänään, koska Bob... Mä en ymmärrä, miksi toi on vauhkoa tosta hirviöstä niinku silleen, why, siellä ei ole ketään tai mitään. Ja nyt kutsutaan hengailmatoja paikalle Bob Pancakes. Ja niin joo, tosiaan, niin kun mä unohdan, niin mulle saa tosiaankin kertoa kommenteissa, siis mulle saa tehdä tähän haasteeseen simejä, eli kirjoitatte siihen vaikka pakpalle vauva ja sitten teette miehiä, naisia, kunhan ne voi tehdä perheen, niin kaikki on okei. Okay. Että niinku se on ainut, mitä pitää olla. Ne menee kouluun, kaikki mitä ahkerat. Te ette laiskottele. Tämä talous on oikein semmonen, että täällä patistetaan opiskelemaan. Mitenkäs sulla menee nämä jutut? Sun puhuminen on 3, miksi et sanonut mitään? Miksi et sanonut mulle, että se oli jo? Sä voisit käydä potalla, sä et voi mennä potalle. Eli mitä kaikkea? Mulla on 2, sit mä tarvitsen 1 vielä. Mä sanoisin liikkumisen. Okei, hän palasi koulusta. 8-10. Really? Okei, täällä on nyt 8. Oletteko te oikeasti noin huonoja? Teistä yksikään ei saanut 10 vielä tänään. Tämä tietää huonoa teille. Eli kaikki menee tekemään nyt läksyjä. Piste. Oi, aika kiitää todellakin nopeasti. Mä saan ikäännyttää tämän pikku pirpanan täältä. Ai joo, tähän on sen joulupukin ja tämän Milanoun lapsonen. Alright, no niin, tuleeko hänen sitä enkeli? Sieltä tuli hurmuri, cute. Meidän hurmuri blondi, myys 102, nice. No nyt sitten on taas ongelma, että mulla ei ole sänkyjä. Eli toisella nyt taas 2 kilpailijaa. Älä vain vie niitä altaaseen. Okei, se vei sinne altaaseen. Ripperino Pepperoni mun.
Mun manit. No niin. Aivan kohta puolin. Lopeta se puhuminen ja keskity. No niin, kolmonen. Ooo. Sua juhlitaan täällä oikein. Sulla on kiva broidi. Nyt ne kaikki muki juhlii sua. Nice. Ei hänen. Hän ikääntyy. Ja sitten vielä yksi. Ja nyt mun pitää taas nämä kaikki silleen. Hei, älykkyys. Nice. Täällä. Oho, mä otin silmiltä pois vähän liian aikaisemmin, mä en nähnyt mitään. Aha, mikäs tämä? Arvaamaton. Hui kauhia. Susta tuli siis arvaamaton. Alright. Mukavaa. Se on vähän Harry Potter. Jaahas. Mä sain taas yhden lapsen. Heti kun mä saan sen. Auta puoltamaan kynttilät sinä niin. Ja toinen taapero ikääntyy. Vielä kun mä saisin noi aikuisiksi, niin se olisi perfektoa, tuisi tilaa uusille lapsille. Se olisi niinku täydellistä. No, minkälainen pikku enkelijoulupukki susta tulee? Let's see. Ai, hänestä ei tule mitään. Ahaa, hänestä tulee taiteellinen. No, mitäs täältä? Ei mitään. Ahaa, taas täältä näitä vaihtoehtoja sitten. Arvaamaton. Okei. Hän tuli, miten blondista tuli yhtäkkiä oranssihiuksinen? This is a little creepy, mutta I take it. Pitäisikö mun tehdä se ihme? No sit kun ne menee seuraan kerran kouluun, mä koitan järjestää tän talon uuteen uskoon, jos se jotenkin auttaisi tässä tingsivingsissä, koska täällä on tosi ahdasta tää talossa. Alright, koulu alkaa. Ja tiettekö mitä se meinaa? Se meinaa sitä, että sun pitää mennä hetkonen, oppitunti 24. Häh? Okei, sulla ei ole jostain syystä koulua. Mikäs sä luulet olevas? Sillä ei ole koulua ollenkaan. Tää on väärin. Kaikkia näillä pitäisi olla koulua. Miksi te ette ole mennyt jo kouluun? Teidän pitää mennä oikeasti kouluun. Kouluun. Mitä te oikein pelleilette? Kouluun. Nämä pelleilevät totaalisesti, ne eivät halua mennä kouluun. Nyt te menette siihen kouluun. Mä käsken teitä menemään kouluun. Te ette lintsaa, te pitää saa kymppejä. Ei tässä välissä, mä muutan tän talon erinäköiseksi. Nää sängyt on vähäksi aikaa ulos. Mä pitäisikö mun tehdä oma semmonen... Okei, vastuisarvo ei oo enää. Come on. Miten teillä menee noin huonosti koulus? Miksi tähän... Mitä? Miten te tuitte sieltä koulusta pois jo? Te ette voi tuoda sieltä pois, te menette sinne kouluun nyt. Mitä? Miksi te tulitte koulusta jo nyt? Okei, tää mun peli on aivan rikki. Ne tuli jo nytte koulusta. Kenen koulupäivä on näin lyhyt? Oh my god, tää bukaa tää peli. Mä siirrän sänkyjä mun... Nähtävästi tää peli yrittää tuhota tän mun haasteen niinku aivan totaalisesti. Mahtuuks ne sänkyyn seinässä noin lähellä toisiaan? I don't know, toi mukaan joo. Tadaa, näyttää hyvin beautiful. Onks tässä nyt kaikille sängyt? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Perfecto. Ei, nyt ne tuli koulusta ja sillä on projekti. Aha, kahdeksikko. Oh my god, tolakin on projekti. Tää sai 10, alright. Eli täällä on projekteja ja näiden muuten koulu menee päin jotain. Ja nythän vanheni ja tuli pitkäkaulainen ja omituisia ääniä kuului taustalla. Ja nyt sitten yrittää arpoa hänelle joku. Oi ei, täällä on jotain hyvin. Mikä sut tuli? Tietokone Nero. No se on ihan hyvä. Ilkeä tietokone Nero. Mikäs sen parempaa? Ja täällä tuli sitten taas tällainen määrä kaikkea kivaa. Ja mikäs? Koiran ystävä. No niin, koiran ystävä kirjaimellisesti vai? Kattokaa mitkä hiukset sillä on. Sillä on korvapanta tai tommonen. Okei, hän on anime dude. No, hän sai tehtyä nytten nuo. Ja sitten luuliko sä oikeesti, että sun läksyt on tehty? Na boy. No sit sä menet tekemään tätä tänne takapihalle. Täällä tehdään tällaisia oikein niin kuin huolellisia töitä. Siinä vähän nuorempia, siinä vähän vanhempia. Ja tästä voi interesting. Ja sitten sun vuorosi. Aloita huolellinen työskentely. Sä et voi jättää sun koulukirjaa sinne. Come on. Jos sä tuota läksyä kouluun mukaan, niin sä et saa ikinä kymppiä. Okei, tyydyttävästi. Ka-
sekasin oppilaita. Miten sä oot noin huono? Tämäkin on kasi. Tämä sai mitä? 10. Okei. Me saadaan eka Sampo muutettua tänään pois. Sampo, olen hyvin ylpeä sinusta. Mä luulen, että Saara se kaaka muuttaa pois, mutta ei Sampo. Tällä on 8. Michael! Au! Mä saan 2 pois! Jee! No sitten tehdään semmonen operation, että sun pitää ottaa kuvasi, mistä Michael ja nämä, koska he muuttavat pois. Ihana, toi oikein. Tcham! No niin, Sampo, miltä tuntuu? Se muutat tänään pois, niinku... Hän muutti nopeaa pois. Ota kuva hädestä. Please, mä rukoilen sua. Niin se valokuva. Miks? Oh my god. Tää mun peli meni jumiin. Really? Se et niinku oikeesti meni jumiin nytten. Oh my god. I don't know. Jos mä sammutan tai mä menetän kaiken. Noin, mun pikku babies. Onks tää jotenkin suttunen toi kuva? No kuvat on jotenkin tosi suttusia, I don't know, mutta ne saa nyt kelvata niinku sille you know what I mean. Ja sitten onkin keikin vuoro. Minun ensimmäinen lapseni ikääntyy. Tämä on kauheaa puhallanne. Sulla on kauhea faniryhmä täällä ja onneksi olkoon. Olet nyt vastuuntuntoinen. Alright. Vastuuntuntoinen rikollinen ahmatti ja snobi. No mitäs muuta meidän ihana pikku rikollisemme saa täältä? Okei, eli se on mustasukkainen. Alright. Tämä on suuri hetki, hänellä on pisuhätä, mutta silti hän tekee sen kunnialla. Tää olikin tää identiteetti, sohvaperuna, lukutoukka ja mitähän muuta hän tulee olemaan, ei oikein mitään nähtävästi. Alright, hän tulee olemaan jotain suurta, tai sitten ei sotta pytty. Alright, 2 aikuista, 2 muuttaa pois, joten nyt mun pitää säätää jotain. Eli tänne näin, tämä on uusi talous, sinne lähtee mun Sampo ja sinne lähtee mun Michael Espinoza. Ei näin. Boys are gone. Mä en tiedä minne ne meni nytte. Mä en tiedä yhtään minne ne meni. Minne tää peli heitti ne? En mä tiedä. Jonnekin ne meni, mutta täällä ne ei enää ole. Kaikki muut menee kouluun ja sillä välin tää mamma huvittelee täällä ja mitähän muuta interesting. No Bob, mitä mieltä oot? Sä oot naimisissa jonkunkaan, mitä mä tutkin sun taustatietoja ja sinne sä menet tekee lasta. Kiva perheenmies. Oi nami. Ja ilmeisesti, mä just sanoin, että nyt selviää, mä sain lapset. Ja sit täällä on vaaleanpunainen ruokalappu. No sä poimit sen. Ja tosiaan syö kahden edestä on nytten ja katsotaan lasten kanavaa. Sitten me mennään taas Bobille silleen, hei, arvaa mitä, susta on tulos isukki. Toi mies ei näytä kovin onnelliselta, se näyttää tosi surulliselta. Alright, se vaihto puheenaihetta niinku silleen, että joo, tosi hienoa, niinku silleen, wow, niinku ihan mahtavaa, hehehehe. Koepäivä, luen molempiin kokeisiin. 10 plus ja 7 miinus. No ihan hyvin. Okei, mitäs täällä? Oho, Kandela sai 10, eli yksi ikääntyy taas. Sulla vasta 8. 10! Espinoza, mitä? Mike, Espinoza sai 10. Onks tää bugi, että mun tyttö on koko ajan kahdeksikko? Niinku really? Hei, sinä kahdeksikko. Sinä saat nyt kokata kakun, koska olet niin surkea, ettei saa mitään muutakaan aikaan. Niinku sille really? Tämähän on kauheeta, ne muuttaa kotoa niin nopeaa. Mulla muuttaa jo 3 lasta pois. Noin, hänestä tulee iso tyttö vielä, joku kaunis päivä. Okei, hänestä tulee perhekeskeinen. Alright, kotihiiri, onnellinen suurperhe, vähän niin kuin äitinsä. Pitäisikö huolestua? Ei ehkä. Ja hänestä tuli sova peruna. Nice. Toi oikeesti toi Saara ei halua muuttaa pois. Se on mun eka lapsi ja siinä se on vieläkin hurraamassa muille. Niin kuin, oh my god, mä en tiedä pitäisikö mun huolestua. Pitäisikö mun olla vähän niin kuin silleen, mitä ihmettä? Se ei sano mitään piirrettä.
Niinku mitä ihmettä vai mitä? Se on äijässä. Noin. Ja sit tuli äijä. Mä otan kuvan hänestä ja muutan hänet taas pois. Ahaa, sä oot aika yrmykkään näkönen, mutta eikä joku näistä kuvista onnistu. Mä antaa sen muutaman kuvan silleen noin. Siinä on kaksi espinozaa, ne saa olla noin päällekkäin ja... Ei tässä auta muu kuin muuttaa hänet nyt saman tien pois täältä. Eikö sun aina yhtään tunnu surulliselta, että sun pikku babies muuttaa pois täältä silleen bye bye hästä lävistä. No niin, tulee koulusta. Mitä? Arnold sai 10. Nice. Kahdeksikko vieläkin. Siis... Really? Mikä tätä vaivaa? Se on koko ajan kahdeksikko. Pitäisikö mun nyt huolestua? Se tunne, kaikki ikääntyy, paitsi Saara. Mitä ihmettä? Mitä ihmettä? Hui, ukkonen iski ihan tuohon mun talon eteen. Hoi kauhia. Ukkonen iski mun talon eteen. Toivottavasti kukaan ei kuollu. Susta tulee todella lukutoukka. Hänestä tulee todella lukutoukka ja sitten jotain muuta. Eli hän on moniosaaja, nopea oppija, arvaamaton äijä. No pakko sanoa, että tämä näyttää kyllä aika äijältä. Tämä on oikeastaan ehkä parhaimman näköinen näistä kaikista lapsista. Cool. Mä en edes muista, kuka sen isä oli. Tämä jakso on varmaan tässä. Siis mitä ihmettä? Mä oon sanonut tällä jaksolla aika paljon niin kuin aikaankin jopa. Älkää nyt soitella koko ajan. Laitais katsoa taas lasten kanavaa. Toivottavasti tykkäsitte, muistakaa painaa mättiin. Jos ette uusi kanavalla, niin painakaa tilausnappulaa ja... Mitä täällä tapahtuu? Toinen korjaa ja sä menit sinne juttelemaan. Sä hei, kiva kun sä korjaat sitä siinä. Ja mä tulin tähän vaan niinku ne juttusta, mutta kohta täällä se on moikkaa!